ketään täällä. You're doing great, kid. Great A stuff. Now, find your way to the cellar door. Okei, me saatiin tiili. Sääli vaan, että me ei voida tätä tiiltä käyttää niinku telottamiseen. Me voidaan vaan heitellä niitä. Muistaakseni Manhunt kakkosessa pysty telottamaan kyllä tiilille. Tuolla on joku. Katsotaas. Höps. Noni. Tule tänne, juman kautta. If that's you, you better just cut and run now. En juokse, vaan olen jo piilossa. Kutsun vaan pelkuriksi, mutta tässä kyllä käy niin, että minä elän ja sinä et. Sorkkarauta tällä kertaa. Myöskin muuten mun pitää mainita, että toi sukkahousujuttu on kyllä mennyt muodista jo oikeesti kauan aikaa sitten. Liekko ollut muodissa ikinä. Sukkahousut on nätit ainoastaan naisilla jalassa. Se on minun motto ja sen perusteella minä elän. Tuus tänne sinne. No sitä ei niinku kiinnostu mikään. Se vaan tulee, mistä toi meteli tuli? I heard you, shitbag. Tule tänne! Hirvee meteli täällä. Ihan avuton on. Voi hitto, mikä pelle. Cat rat or shitbag. You're dead, whatever. You can't hide all night. We're gonna find you. Tai sit mä löydän teijät, mieti. Stay sharp. Entä jos siinä käy niin? Ai, stay sharp. Okei, okei, joo. I got something sharp for you. Kato oikee tarkkaa, kato. Kato sitä. Nyt sä katot sitä liikaa. Kävi huonosti. No jaa, ei oo mun ongelma. Näitten tyyppien tapauksessa mä oikeesti ehkä pysyisin vähän lähempänä toisiaan. Mutta ei. Yhtään ei kiinnosta, jos kaveri kuole. Okei. I can do with some help over here! Et! Mitä sä näit? Kato! Jumalan kautta, että oli lähellä. How many more of us have to die? Why? Why? Okei, kyllä sitä vähän suurettaa nämä. Toi ruumis olisi pitänyt laittaa kyllä piiloon. Gonna tear my part like a rag doll. Pelottaa, kun puhut tollasia. Yhtä ei saa. Enjoy making me look like a chump, huh? You mistake, asshole! Okay, so you want it the hard way, huh? It's just a matter of time. I can hit you hard. Get bent. Noni, ja matka jatkuu. Olisi ottanut HP tosta. Jos muuten mietitte, miten tää kamera toimii, kuten varmaan olette huomannut, tää on vähän jännä, niin oikeesta statistani mä katon niinku first personissa, ja liikkuessa mä voin vähän sen niinku katella tälle. Mutta tässä ei oo niinku sellainen normaali third person kamera, ei oo. Mutta tää kamera tässä pelissä on silti yllättävän hyvä. Se jatkuvasti pysyy tällaisena. Niinku sun hahmon selän takana. Se melkein ikinä niinku lähes seikkailla jonnekin, minne sä et halua. Mikä on hyvin harvinaista, koska yleensä jos niinku kehittäjät päättää tehdä sellaisen kameran, että sitä ei voi itse kunnolla kontrolloida, niin hyvin harvoin siitä tulee hyvä. Jos me pidetäis vähän hauskaa tän kaverin kanssa. Ootas, ei. I hope that's you, asshole. No niin, tuu vaan tänne, kato miten käy. Joo.
hitaasti, mutta varmasti ja niin edespäin, tiedäksä. No, et sä tuu. Nothing. Mine's playing tricks. No just joo. Mulla oli sulle yllätys ja kaikki. Hei, jätkä on vaan niinku, ei mua yhtään kiinnosta. Yhtään kiinnosta, että Mikko vähän niinku suunnitteli juttuja. Morjes. Okei, lisää ruumiita. How nice. No niin, katsotaas miten me diilataan näitten kavereiden kanssa täällä. Okei, siellä on yksi. Tämä on tämä yksi ongelmajuttu, mikä meillä tulee vastaan välillä. Nimittäin jotkut metsästäjät on määrätty käyttäytymään tietyllä tavalla. Ne ei reagoi meidän lyönteihin ja muuhun. Ne saattaa pysyä jollain tietyllä alueella. Tai niinku olla vaan välittämättä. Ne on ongelma. Niin ja selityksenä muuten, jos toi nuoli tuolla tutkassa on keltainen, se meinaa, että se metsästäjä on passiivinen. Mutta jos se on oranssi, niin se niinku etsii ja epäilee. Ja sit jos se on punainen, niin se tietää, missä me ollaan, se yrittää tappaa meidät. Okei, noin kaksi hengaa tuolla. Tää jätkä on tässä. Voisin pistää sua pullolla vaan päähän, mutta... Ah, okei, joo, se on yksi noista, se lähtee menee. Kato, noita kahta... No nyt niitä kiinnostaa vasta. Gotta stop smoking! Toi on paras idea, mitä mä oon kuullut koko yön. No niin, menkäs nyt. Okei. I don't blame you, Hyde, cause we're gonna stick. Mä joudun ton jätkän kyllä varmaan pieksämään kuolleeksi, koska se lähtee juoksessa mä teen takaisin. Pies. Joo, no niin. Okei, mitä, onks tää hauskaa sun mielestä? Mitä? Et voi laulaa tälleen vaan, häh? Ei hitto nyt se juoksija tulee paikalle taas. Välillä tää menee tämmöseks niinku maltiks. Odotteluks, et malttia pitää olla. Etsii se hyvä tilanne, milloin sitten listiänne. Me voidaan helposti kyllä toi juoksijatyyppi, se me voidaan ihan piestä, koska 1v1 taistelut, ne on ihan niinku hallittavissa. Mutta suora taisteleminen niinku enemmän kuin yhden tyypin kanssa on erittäin vaarallista. Siinä ei ikinä oikeastaan käy hyvin, jos ei oo ampuma-asetta. Se on paras vaan juosta karkuun. Okei, ootas nyt. Ei. Noin. Hyvä, päästiin susta ero. Okei, se taitaa wankkää tois tarkoitteet tuolla samalla, kun mä tapan näitä. Me koree fetissi tai jotain. Okei, hyvä. Meissä tsekkaa toi nurkka tuolta. Ei hitto, se sen kaveri tulee. Ihme mulkero. Nothing here, just wind or something. Read the shithead. Oi että, kyllä nyt tuli noutaja. Mitähän sun kaveris pitää tästä? Ai, se on asian kanssa ihan sujut. It's the waiting. Always the waiting. Niin, eikö se ookin pirullista? Mäkin joutunut oottamaan, että nämä mun nuolet muuttuu punaiseksi. Noin. Joo, sä voit tota, niin näitten jäädä pitää näille seuraani. Meikälä ei häippäse. Hetki siinä meni, mutta päästiin vähän ohi. Okei, tästä vielä tää ovi rikki. Tää lukko rikki. Ja sit mentiin. Uhuu! Mitäs tämä nyt on?
Okei, eli nämä tyypit on Cerberuksia. Ne on tota, niin Stark Weatherin oma yksityis niinku, turvallisuusfirma tai jotain vastaavaa. Ne työskentelee sille. Ja kuten huomaatte, niin Stark Weather nyt ei aio antaa meidän lähteä niinku noin vaan. Vievät meidät aina toiseen paikkaan. No nää on oikein mukavan näköisiä herrasmiehiä, eikö ookki? Okay, you limp dick faggots. Let's give Mr. Starkweather a show to remember. Move it! Toi sotilaan näköi kaveri on Ramirez. Se on tota niin tän Stark Weatherin luottomies. Ja kuten näette, niin sille ei parane vittuulla hirveesti. Mutta hei! Kyllä me sille aina voidaan vittuilla. Katsotaan vaan milloin saadaan meidän oma tilaisuus. White trash. Okay, so I lied. We haven't quite wrapped this gig up. But hey, you're having fun, right? There's a double gate that leads on through to our next location. Find it. Joo, meillä niinku you're having fun. Totta kai pirun hauskaahan meillä on. Elikkä seuraavalla kerralla White Trash. Me ollaan romuttamolla. Ja tää jengi täällä on Skins. Ja ne on iso jengi, röyhkeitä, rasistisia, valkosupremasisteja. Toisin sanoen no uusnatseja. Katsotaan vähän mitä minkälaista etnistä puhdistusta me päästään taas harrastamaan niitten päihin. Mutta ensi kertaan, hei, toivottavasti tykkäsitte, koska tämä on nyt se, niinku tämä peli, mikä mä itse asiassa keskityn nyt vaan tähän. Ja Silent Hill, ja Silent Hill on kohta läpi, joten kun Silent Hill on läpi, niin oikeastaan pelkkää Manhunt tulee sitten. Että toivottavasti tykkäätte, ja jättäkää kommenttia, että mitä mieltä olette. Jep, morjes.